Oikein paljon tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Tai no, ei voi edes sanoa jälleen kerran, vaan pitkästä aikaa uuden CSGO-videon pariin. Näitä ei ole nyt niinku hetkeen nähty, mutta nyt te saatte tällaisen. Eli tänään luvassa Pingmania ja Cobblestonessa. Mä sanoisin, että mä oon kehittynyt jonkin verran ampumisessa viime näkemästä. Tai no, en tiedä. Musta niinku itsestä tuntuu, että ainakin kaikki avikkasotit osuu paljon paremmin noskit ja hyppysotit ja flikit ja kaikki, niin ainakin avikalla on mielestäni kehittynyt. Ja CT:llä aloitetaan, mennä tänne longille. Siellä toinen, ehkä mennä... Onks toi toinen droppis vai mitä ihmettä? Mennä tänne kulmaan. Drop. No niin, näyttää olevan droppi, joo. Mä en nyt osu kyllä tohon. Kui mä en osu kumpaakaan, come on. 28 ja 13. No, ei kyllä paljon damagea tehty tällä rundilla. Sitten niin Dessu käteen. Siirrytään facecamia tosta vähän noin, että HP:t näkyy. Ja mitä mieltä te niinku ootte, että pitäisikö mun alkaa tää striimaamaan? Ja siis mä nyt vähän niinku missasin tää runin, koska mä en ollut hereillä alusta asti. Katsotaan nyt sitten, että mitä tää oma aikoo tehdä. Mä ymmärrän, heti kun mä aloin kuvaamaan, niin mulla ei mene hyvin. Mulla menee päin. Koska aina kun mä vedän ilman kuvausta, mulla on semmonen 13 tappoa täällä ja kaikki hedukkaana ja ihan millä taas aseella ja nyt mä oon niinku kuollut jo 2 kertaa. Ja oma saanut yhden tapon ja mä en tappanut niinku ketään ja tää on vähän pihalla. Se on oikeesti ammu pesarella tuolta asti ja toi vihu ampuu uspillako? Ei, se ampuu MP5:llä. Ei kyllä niinku, luulisin, että sillä olisi vähän paremmin osannut tuolla pesarella. Ostan nyt sitten vaikka scoutti tuolta, valo, ostan nyt kypäräkin, etään mölli tonne, droppiin, noin näkee oma tekee sen meidän puolesta, käydään me heittää sitä tonne longille, niin rykää tänne, ei ainakaan oo tulos sitten flashbangi siitä, niin, sitä hitataan, mutta ei ihan päähän, nyt sitten toinenkin body shotti, tää info tuolta, varmaan tulee CT:hen veikkaisin. Sitten sitä päähän. No niin. Nyt alkaa näyttää jo vähän paremmalta. Ei saa oikein mikä jätkä. Tää on tää venäläinen. So do you want say hello to YouTube? You buy knife? Jep. Do you want say hello to YouTube? Tää ryssäivis. Tää jätkä ei ymmärrä yhtään englantia. Helppo. Yks se on droppis, näinkö mä ihan väärin sivusilmällä? En kyllä muuten tiiä. Heitä sinne smoke, meni varmaan ohi. Ei, siitähän oli ihan tässä on smoke. Nice. Ei vissiin hypätä sinne. Long, yeah. Tuleeko se sieltä vai ei? Vai tuleeko se droppi? Se tuu sieltä. Semmonen shot siitä niin. Olet saanut suosituksen. Tuli instana suositus, kun lukee, että mä teen videota. Selvää. Mikä siinä? Käydäänkö ottaa scoutilla taas voi käydä, mitä ihmettä. Ui toi tuli tosta jo. Toi mä nyt vähän niinku... Hello YouTube! Selvä. Siitä niin sitten avikka käteen. Gien kakkoses näköjään tällä hetkellä. Ränkki. En hirveesti oo nyt pelannut niinku CS:ää pitkään aikaan, mutta... Nyt pystyy jotenkin jo pelattaa. Drop the link. Niinkö? Toi toinen kattois dropin, niin ois jees, mutta... Laitan sinne nimi. Drop. Tää nyt saattaa olla hävitty rundi. Drop. Nice, good. Mielestäni kuulin sen täs lähellä. Hello YouTube. Nice. Drop the link. Dropataan niille nyt sitten linkki tosta noin. Sinne niin linkkiä vähän. Oh, thank you.
Mä en ihan kuullut, tuliko se droppi, ei se vissiin tainnu. Lanka. Ah bro, check, oh nice. Check, nice. Oho, se sai tapon. Siis tosta tuli tommonen kunnon ilopilleri, kun se kuulee, että se pääsee YouTubeen. Nyt se menee tsekkaa ja tilaa mun kanavaa ja pian tähän näytöllä ilmestyy semmonen tyttyrytyttyrytty. Ja sä tulit jo sieltä. Tappoksä sen? Oho, nouskopella. Check, check bro, check. Tuu se nouskopella, kova jätkä. Nice. Nyt kyllä osuu aavikalla, niin helppoja tätä tappoja. Nää vaan juoksee tähtäimen, niin ehkä osuu sen takia, mutta... Minecraft. Nice. Löysi mun Minecraft-videot, ei saakeli, jätkää mitään Siitä ei tuu helppoa tappoa. Tällä kertaa klokkilla ne ampuu näköjään aika lujaa uspilla. Mikä siinä sitten? Se on sitten Dessun vuoro. Spray. Mulla ei spreitä. Come on, donakka mulla on jostakin spray. Mä haluun laittaa semmosen maahan. Oisko mulla täällä? Ei kyllä näköjään oo. Jos mä ton oisin missannu. Nice. Niin ei saakeli. Mennään nyt CTC. Varmaan tietää, että tuun CTC, mutta... No, nice, sitten. Kui se tappo mut hetkonen nice. Nyt. Turkkilainen poika, jolla ei oo tuota profiilissa mitään infoa, että... Joo, miten tommosen kuvion saa tohon nimeen? Mähän mäkin haluun tommosen. Nice. Ei tää nyt tohon saavu. Senkö? Oma mennään kuolla siihen mölliin. Tuut siitä! Osuu spray! Drop. Helppo. Nice, ets. No. Sit lähetään tänne longille jälleen kerran. Heitän sinne mölliä. Ja nyt sitten naatti tonne vähän pidemmälle kans. Siellä nyt sattuisi joku olemaan ja sä oot heti siinä. Toinen tulee selkää. Nice. Mä käyn hakemaan tosta ton pommin nopeen. Mut se olikin siinä smoke sitten. Tämä oli nyt hidas. Vähän sokeet. Good YouTube. Kutsuu mun nimeni YouTube, mikä siinä? Toi on, mun pitää muuten pian toi häirittää. I love Minecraft, my life. Nice. Sitten, oho siinä muuten jätkä. Yeah. Sai tapo. Siitä niin, nice. Ei jäänyt hieno spray. Nice. Helppo, mikä? 94. 14 tappoa, no kyllä se siitä alku oli vähän ihkeä, mutta kyllä se siitä sitten lähti. Ja mä muuten sain viime pelissä, kun mä pelasin CS, niin ton 2020 palvelusmitallin. Toi jätkä lisäsi mut kaveriksi, se varmaan haluu mennä toisen, mutta... Ehkä jossain muussa jaksossa, jos te haluatte, niin voi ottaa ton saman jätkän mun mukaan, mutta... Saatte päättää, vihuolinen on GN2 ja GN1. Mutta tosiaan, tämmönen video tällä kertaa, muista näitä videosta ja laittaa kanavatilauksen, jos et oo sitä vielä tehnyt. Se on tällä kertaa, moi.